Hei vaan kaikille ja tervetuloa keskustelemaan ruoan turvallisuudesta ja saatavuudesta epävarmassa maailmantilanteessa. Meidän tavoitteena on tänään rakentaa kestävämpää tulevaisuutta tuomalla yhteen asiantuntijoita, parhaita käytäntöjä ja ideoita. Huhtamäki on järjestänyt vuodesta 2020 alkaen Think Circle-nimistä tapahtumaa, eli tämmöistä niin kuin ratkaisuhaluisia niin kuin keskusteluita ruoan arvoketjun vastuullisuudesta. Ja jos te haluatte lisätietoa näistä jo esimerkiksi käydyistä keskusteluista ja ylipäätään niin kuin sidosryhmäverkostoista ja nähdä tallenteita näistä aiemmista keskusteluista, joita on käyty, niin niitä löytyy osoitteesta think-circle.com. Koronan sanelemana nämä aiemmat keskustelut on ollut ensisijaisesti webinaareja ja sen takia onkin ihan mielettömän hienoa, että nyt vihdoinkin päästään pitämään yksi tämmöinen keskustelu ihan livenä ja oikean yleisön edessä. Yksin mikään organisaatio ei voi ratkaista kaikkea, vaan me tarvitaan avointa ja moniäänistä keskustelua ja siksi Huhtamäki alkujaan onkin luonut tämän Think Circle-alustan. Mun nimi on Anna-Laine ja mä moderoin tämän keskustelun tänään. Mä oon tällä hetkellä Miltonilla töissä vanhempana viestintäkonsulttina, mutta mun juuret on journalismissa ja mä oon paljon tehnyt tämän tyyppisiä töitä, että siksi mä tässä tänään olen. Mutta nyt pidemmittä puheitta mä haluan esitellä meidän tämän päivän loistavat keskustelijat, joilla on jokaisella vähän sellainen kuin oma tulokulma siihen, että miten tänään keskustellaan tästä ruokateemasta. Päivittäistavarakauppaa tässä keskustelussa edustaa Keskun vastuullisuus- ja yhteiskuntasuhdejohtaja Riikka Joukio. Hyvää alkuiltapäivää kaikille. Sitten hänen siinä niin kuin oikealla puolellaan on ruoan pakkaamisen puolelta Huhtamäen edustajana hallinto- ja lakiasianjohtaja Sami Pauni. Hyvää iltapäivää. Sitten tuolta Maataloustuottajain keskusliitosta MTK:sta osallistuu elinvoimajohtaja Päivi Nerg. Tervehdys kaikille. Ja sitten vielä siellä ihan oikeimpana laidassa on Luonnonvarakeskuksesta eli Lukesta mukana tutkimuspäällikkö ja erikoistutkija Hanna Karikallio. Hei kaikki. Oikein lämpimästi tervetuloa keskustelijoille ja yleisölle. Aloitetaan tämä keskustelu ihan suoraan tämän asian pihvistä. Jos sä, Riikka, ensimmäisenä voit kertoa, että riittääkö meillä kaupoissa ruokaa myös tulevaisuudessa? Joo, kiitos kysymyksestä. Ja kyllä ruokaa tulee kaupoissa riittämään. Että nyt tässä on ollut tämä pitkä pandemia-aika ja Ukrainan sota. Ja se on ollut aikamoinen happotesti tälle meidän ruokaketjulle. Ja se on aika hyvin toiminut. Yksittäisiä tuotepuutteita lukuun ottamatta, niin kuluttaja on lopulta aika vähän nähnyt ongelmia. No toisaalta sitten tämä aika on myös tuonut ihmisten mieliin uusia kysymyksiä, eli entistä enemmän on kiinnostusta ruoan alkuperään, suomalaisuuteen ja totta kai myös huoltovarmuuteen. Ja jos ajattelee Suomea, niin Suomessa on erittäin korkea ruoan omavaraisuusaste, 80%. Suomalaiset kaupanryhmät, K ja S, myy yhteensä yli 10 miljardilla suomalaista ruokaa, ja myös K-ruokakaupoissa myydyistä elintarvikkeista 80% on suomalaisia. Niin näin ollen niin kuin huoltovarmuusmielessä tässä on niin kuin tämmöisiä näkövinkkeleitä. Ja kaupalla on huoltovarmuudessa tosi tärkeä rooli ruoan jakelijana. No totta kai sitten tästä myös tulee yhtä lailla mieleen tämän niin kuin maatalouden kustannuskriisi ja sitten myöskin nämä ruokahävikkiasiat, joihin meidän pitää puuttua, että pitää parantaa sitä. Ja nämä asiat, kun me saadaan jokainen omalla tontillaan hoitaa näitä eteenpäin, niin kyllä meillä jatkossakin riittää ruokaa kaupoissa. Päivi Nerg, tuossa mainittiin tuo maatalouden kustannuskriisi. Mikä maatalouden näkökulmasta on nyt tällä hetkellä tärkeintä, kun halutaan taata se, että suomalaisille riittäisi ruokaa ja tietysti myös kaikkein mieluiten niin kuin, ihan sellaiseen niin kuin kohtuulliseen hintaan. Maatalouden näkökulmasta, niin kuin tämä ruokaketjun alkupää, niin kyllä me siellä puhutaan tällä hetkellä akuutista kriisistä sen osaltaan, että kun
kustannukset, tuotantokustannukset ovat nousseet niin voimallisesti, niin ollaan kannattavuuskriisissä siitä näkökulmasta, että millä tavalla meidän tuottajat pystyvät tuottamaan sen alkupäästä saatavan raaka-aineen tähän koko ruokaketjuun. Ja siellä on, meillä on selvä akuutti kriisi olemassa niin kuin tämän kesän osalta. Se näytti keväällä pahalta. Nyt näyttää, niin kuin kesä ja sadot ollaan on aika hyvässä vaiheessa ja näyttää, että tästä kesästä aika hyvin selvitään. Mutta tilanne on aika huolestuttava siinä mielessä, että onko meidän siellä alkutuottajilla, näillä maitotiloilla, viljatiloilla, lihatiloilla, onko heillä varaa ostaa seuraavan satokauden raaka-aineet, ne tuotantopanokset. Ja sitä kautta varmistaa sitä vuoden päästä olevaa tilannetta. Et meidän, niin kuin se, tavallaan meidän olisi löydettävä nyt niin kuin sekä tähän akuuttiin tilanteeseen, mutta myöskin pitkäjänteisesti niin kuin ratkaisuja siihen, että tämä ruokaketju, joka niin kuin Riikka tuossa hyvin kuvasi, se on, niin kuin, se on toimiva, meillä on niin kuin hyvä huoltovarmuus, mutta meillä se ketjun tulot eivät jakaannu sillä tavalla, että se alkutuottaja saa sen tarvitsemansa, jotta se olisi kannattavaa, jotta heillä motivaatio säilyisi, jotta heillä niin kuin mahdollisuudet tuottaa ja mahdollisuudet myöskin investoida olisi. Ja se on se tällä niin kuin myöskin pitkäjänteisen niin kuin kehittämisen yksi iso tehtävä meillä, että me löydetään siihen ratkaisuja. Ja, koska jos nyt ajatellaan niin kuin jo pelkästään sitä akuuttia kriisiä, niin sen akuutin kriisin taustallahan on myöskin pidemmän ajan kysymykset. Ei vaan niin kuin tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan, vaan sieltä löytyy myöskin jo pidemmän ajan kriisejä, jotka pidemmän ajan kysymyksiä, joista ilmastokysymykset ja kuluttajamuutokset ynnä muut vaikuttaa. Et meidän on tehtävä pitkäjänteistä kehittämistä. Ja jos vaikka ajatellaan tätä kestävän kehityksen kysymystä, joka voimakkaasti painaa, niin kuin meidänkin alkutuottajat ovat hyvin vastuullisia ihmisiä. He haluaisivat tehdä, mutta sinnekin tarvittaisiin investointeja ja tarvittaisiin rahoitusta, jotta pystytään menemään eteenpäin. Ja tässä akuutissa tilanteessa niin se on iso huoli heillä ja se on huoli niin kuin myöskin heidän niin kuin henkisestä jaksamisestaan tässä tilanteessa. Että kyllä me ollaan sekä akuutin kriisin keskellä, mutta myöskin sitten meidän pitää löytää se polku tulevaan. No, mites Hanna Karikallio Luonnonvarakeskuksen näkökulmasta, mitä keinoja meillä on, että me voidaan varmistaa se, että suomalaisille olisi tarjolla riittävästi laadukasta ja ravitsevaa ruokaa ja kohtuulliseen hintaankin? Normioloissaan ruoan riittävyys ei ole mikään ongelma, mutta nimenomaan näitä kriisejä on ja ruokajärjestelmällä uhkaa monet kriisit ja niiden varalta on todella tärkeää, että meillä on korkea ruoan omavaraisuusaste. Ja niinhän se nyt onkin, mehän ollaan hyvin omavaraisia lihan, maidon, viljan suhteen. Meidän maataloustuotteiden omavaraisuusaste on 80%. Toisaalta täytyy muistaa, että omavaraisuusaste on aika huono ruokaturvan mittari. Että ruokaturvaan liittyy myös muun muassa se, että me ollaan kuitenkin esimerkiksi tuotantopanosten osalta ja energian osalta hyvin riippuvaisia muista maista, tuontienergiasta ja näin. Ja nämä kyllä sitten uhkaa myös ruokajärjestelmää. Se, että meillä on näin korkea ruoan omavaraisuusaste, niin kyllä siinä on taustalla aika pitkälti maatalouspolitiikka. Et maatalouspolitiikasta voi olla montaa mieltä, mutta kyllähän se on varmistanut meille korkean ruoan omavaraisuusasteen. Toisaalta ei me voida ruoantuotantoa maatalouspolitiikan varaan rakentaa, tukien varaan rakentaa, vaan kyllä sieltä kysynnästä täytyy lähteä. Eli kuluttajilla on tosi iso rooli siinä että mitä Suomessa tuotetaan. Ja tämä on tärkeä asia. Suomalaisten täytyisi syödä suomalaista ruokaa aina kun se on mahdollista kuluttaa kotimaista, suosia kotimaista, mutta myös se, että kyllä meidän niin kuin vientikysyntäkin täytyisi elintarvikkeiden ruoan suhteen saada paremmin vetämään. Siinä on paljon tekemistä ja paljon potentiaalia. Sitten tämä kohtuuhintaisuus, niin se on tietenkin se on vaikea asia. Et kyllähän meillä Suomessa aika niin kuin kohtuuhintaista ruokaa on, erityisesti jos niin kuin suhteutetaan ruokamenot käytettävissä oleviin tuloihin, niin noin 12% keskimäärin suomalaisten tuloista menee ruokaan. Se on niin kuin, vertailen aika pieni luku. Ja myös meillä on korkea verotus, että jos niin kuin jätetään verot huomioimatta, niin myös siitä näkökulmasta ruoka on Suomessa kohtuu edullista. Mutta se, että nimenomaan siis jokaisen ruokaketjun osan tulisi tulla toimeen sillä tulolla, mitä näistä ruokatuloista saadaan. Ja se on se yksi ongelma, että maataloudessa on tällä hetkellä isot kannattavuusongelmat. Oli jo pitkään ja tällä hetkellä ollaan ihan kriisissä. Eli tämä on niinku yksi näkökulma, että maataloudessa voidaan itse paljon tehdä kannattavuuden parantamiseksi, mutta kyllä myös on syytä tarkastella sitä, että kuinka se ruoahinta jakautuu ketjussa ja varmistaa, että se on reilua. No, Sami Pauni, sä edustat tätä järjestävää tahoa, eli Huhtamäkeä. Millä tavalla pakkaukset liittyy siihen, että ruoka saataisiin riittävää?
No, maailma ja Suomi siinä mukanahan on kaupungistunut viimeisen reilun 100 vuoden aikana todella voimakkaasti. Tänä päivänä lähes 60% ihmisistä globaalisti asuu kaupungeissa, kun 1900-luvun alussa vain 15% teki niin. Tämä tarkoittaa sitä, että yhä useammin kuluttaja on aika etäällä siitä ruoan alkutuotannosta. Ja silloin on todella tärkeää, että se ruoka saadaan kuljetettua turvallisesti koko tämän mainitun ruokaketjun läpi. Ihan sieltä alkutuottajalta vähittäiskauppaan ja sitten sitä kautta vähittäiskaupasta kuluttajalle. Ja tässä pakkauksilla on todella iso merkitys. Pakkaus suojaa sitä ruokaa kuljetuksen ajalla kolhulta, muulta vaurioitumiselta. Ja sitten toisaalta pakkaus suojaa myös sitten ruokahävikiltä hyvin tehokkaasti sitten siellä kaupan hyllyllä ja myöskin ihmisten ruokakomeroissa ja jääkaupassa. Niin, siis yksi iso teema silloin, kun puhutaan ruoasta nykyaikana, on itse asiassa ruokahävikki. Ja se vaikuttaa tietenkin myös siihen, että kuinka paljon me voidaan itse säästää niissä ruokakuluissa. Että kun puhutaan niin kuin kohtuullisista hinnoista, niin siinä voi säästää, että pienentää omaa ruokahävikkiään. Arvioiden mukaan nelihenkinen perhe heittää ruokaa roskikseen useamman 100 euron edestä vuosittain. Aloitetaan Hanna susta. Minkälainen vaikutus ruokahävikillä on, vaikkapa niin kuin luonnon kannalta? Ongelma ei tosiaankaan nimenomaan se, että se ruoka päätyy jätteeksi, vaan se, että sen ruoan tuottamiseen on käytetty paljon luonnonvaroja, niukkoja luonnonvaroja, muuta resurssia, työtä. Ne menee kaikki hukkaan. Se on se iso ongelma. Ja tosiaan Suomessa niin kotitaloudessa jokainen henkilö laittaa 23 kiloa vuodessa ruokaa hävikkiin. Et kyllähän se on iso määrä, se on liki 0,5 kiloa viikossa. Niin kyllähän siinä on yksi sellainen asia, mistä jokainen voi paljon petrata. Sitten noin globaalistihan ruokaa menee hävikkiin jopa kolmannes. Se on niin iso määrä, että jos tätä hävikkiä ei syntyisi, niin sillä ruokkisi pari miljardia ihmistä. Tietenkin se, että globaalisti köyhimmistä maista niin menee paljon jo niin kuin siis huonojen varastointien, logistiikkapuutteiden myötä ruokaa hävikkiin. Mutta siis tämä on yksi iso ongelma, mikä täytyisi ratkaista, ja sillä voitaisiin vaikuttaa kyllä ihan niin kuin siis ruokaturvaan globaalisti. Keskon Riikka Joukio, kiinnostaako kauppiasta yhtään paljon, kun ruokaa menee hukkaan? No, kauppiasta kiinnostaa erittäin paljon, paljonko ruokaa menee hukkaan, ja myös Keskoa kiinnostaa erittäin paljon, että se on meidän vastuullisuuden yksi tärkeimpiä tavoitteita on puolittaa ruokahävikki vuoteen 2030 mennessä. Ja kauppiaan kannalta se on vastuullisuuskysymys ja tosiaan sitten tietenkin myös eettinen kysymys, että jos ruokaa menee hukkaan ja toisilla sitä ei ole. Mutta totta kai se on myös kustannuskysymys. Ne on myymättömiä tuotteita, joista sitten tulee vielä niitä kustannuksia, kun niitä sitten poistetaan. Ja jos ajattelee kaupan kannalta, että mistä sitä hävikkiä syntyy, niin sitä syntyy niin kuin meidän logistiikkaketjus esimerkiksi varastoinnissa ja sitten toisaalta ihan siellä kaupassa. Ja tuotteet, joista hävikkiä syntyy eniten, on tietysti näitä nopeasti pilaantuvia tai vanhenevia tuoretuotteita, leipä, vihannekset, juurekset, hedelmät, liha, kala, tämän tyyppiset. Eli me ollaan nyt pureuduttu tähän todella tarmokkaasti, tehty tämmöinen ruokahävikki-tiekartta, jota ruvetaan tai toteutetaankin parhaillaan. Ja tärkeimpiä asioita, miten ruokahävikkiin kaupassa voidaan vaikuttaa, on esimerkiksi valikoima ja menekin hallinta, jota siis datan avulla ohjataan. Ja totta kai sitten myöskin, miten sitä säilytetään, ja myöskin pakkaukset on erittäin tärkeä, niin kuin tässä tuli jo aikaisemmin. Ja kyllä meidän tehtävä on myös opastaa sitä kuluttajaa, meitä kaikkia, että miten sitten omassa kotitaloudessa ruokahävikkiä voi vähentää, että se viimeinen myyntipäivä ei useinkaan ole sama kuin viimeinen käyttöpäivä. Ja sitten toisaalta, että pystyisi reseptiikalla auttamaan ihmisiä käyttämään niitä sieltä kaapista löytyviä ainesosia, mitä on jäänyt jäljelle. Ja meillä on sellainen Kerro, mitä kaapista löytyy -appi, mikä tuolta K-ruokasovelluksesta löytyy, mitä voitte kokeilla sitten, että mitä se opastaa. Eli kyllä kiinnostaa kauppiasta ja Keskoa laajemminkin tietysti. Mä en tiedä, kehtaisinko mä kertoa, mitä mun kaapista löytyy, mutta toivottavasti siellä yleisössä on paljon rohkeita, jotka kehtais. Sami Pauni, millä keinoin sä lähtisit taklaamaan ruokahävikkiä, kun
pakkauksilla toki, mutta... Joo, niin kuin tässä tuli mainituksi, niin jopa kolmasosa maailmassa tuotetusta ruoasta menee hävikkiin. Samanaikaisesti meillä on arvioiden mukaan 800 miljoonaa ihmistä maailmassa, jotka vuosittain kärsii ruoan puutteesta. Ja sitten 600 miljoonaa ihmistä, jotka sairastuu vuosittain siitä, että ei ole puhdasta ruokaa tai juomaa saatavilla. Ja tämä ruokahävikki, sen osuus ilmastopäästöistä on arvioiden mukaan noin 10%. Eli me puhutaan todella isosta haasteesta. Mutta pakkauksilla tässä suhteessa niin voidaan hyvin tätä haastetta auttaa. Ja nimenomaan toimivilla pakkausratkaisuilla meidän pakkausten pitää olla mahdollisimman kevyitä. Niihin tulee käyttää mahdollisimman vähän raaka-aineita niiden valmistukseen, mahdollisimman vähän energiaa. Ja ne tulee tehdä uusiutuvista raaka-aineista. Ja sitten niiden pitää olla kierrätyskelpoisia. Ja sitten viimeiseksi ne pitäisi myös kierrättää. Eli jos me nämä kaikki asiat saadaan pakkausten osalta kuntoon, niin meillä on hyvät mahdollisuudet tätä ruokahävikkiongelmaa hallita. No mites Päivi Nerg, mikä on tämän ruokahävikin merkitys maatalouden kannalta? No tästä ruokahävikistä, joka tässä hyvin tuli näitä lukumääriä esille, niin alkutuotannon ja tilojen osuus on noin 10%, mikä tästä ruokahävikin osuudesta kaiken kaikkiaan. Ja meillähän niin kuin Suomessa meidän kannattaisi nyt muistaa se, että niin kuin maatiloilla on ihan perusasia tämän hävikin osalta se, että siellä meillä hygienia-asiat, meidän tautitorjunta, meidän niin kuin kaikki asiat toimii siellä niin hyvin, että se raaka-aine, joka teollisuuteen lähtee, on kunnollista. Ja se on se meidän suomalaisen niin kuin yhteiskunnan iso vahvuus, että meidän maataloustuotanto on niin puhdasta, se on niin turvallista, jotta se voi lähteä jalostukseen. Ja se tuo sen ison osan siitä, että se hävikki siellä on niin pientä. Mutta totta kai meillä on niin kuin alkutuotannossa ja tiloilla niin kuin iso työ edelleenkin koko ajan vähentää sitä oman työn siinä kokonaisuudessa. Mutta ehkä niin kuin minua itseäni eniten, mä olin tosi iloinen, kun kaikki teistä nostitte esille tämän eettisen kysymyksen. Tämä on todella iso eettinen kysymys meille Suomessa, mutta Euroopassa myöskin, että me niin kuin nähdään, että me eletään niin hyvinvointiyhteiskunnassa, että meillä on varaa tällaiseen ruokahävikkiin. Että meillä on varaa siihen. Ja sitten meidän maapallossa on kuitenkin näitä juuri Samin hyvin nostamia asioita esille. Ja tämä on myöskin semmoinen niin kuin meidän tuottajien näkökulmasta iso kysymys. Että se, mikä hyvin tässä tuli esille, että siellä tehdään isolla panoksella töitä, sitten sitä jalostetaan ja sitten se menee niin kuin hävikkiin. Ja tässä tullaan varmaan vähän siihen, että nämä pakkaukset on tietyllä tavalla tuonut ehkä vähän... Mä oikein tiedän, meidän nuoremmat ihmiset tai ne, jotka eivät ehkä reseptiikkaa osaa tai eivät osaa tehdä ruokaa ja saavat pakkauksia ja sitten siellä on niitä, näitä merkintöjä, niin meidän pitäisi tavallaan tietoisuutta lisätä, että mitä se on, mitenkä me sitä ruoka-aineita ja niitä asioita voidaan käyttää, jotka ne ihmiset sitten ostaa. Ja MTKkinhan tekee reseptiikkaa ja pyrkii auttamaan ja tehdään töitä eri järjestöjen kanssa, jotta se ymmärrys siitä, että miten sitä ruokaa voi käsitellä ja pitää käsitellä, ettei olla niin kuin vähän uusavuttomia. Että sen huomaa omissa nuorissaan, kun he kysyvät, että no voiko tätä mukaan vielä käyttää. Mä sanon, että no kato nyt, tämä on vasta teidän viimeinen käyttöpäivä ja sä voit aivan huoletta käyttää. Niin tämä on iso, mihinkä meidän olisi hyvä kiinnittää huomioon. Sami, ole hyvä. Tämä oli mielenkiintoinen tämä Päivin nostama tämä kuluttajan luottamus, joka on aika merkittävä asia. Ilman itse asiassa kuluttajan luottamusta myöskään ne pakkaukset ei toimi. Mä itse asuin 2 vuotta Mumbaissa Intiassa ja siellä selkeästi näin sen, kuinka kuluttaja ei luota sen ruoan tuoreuteen, puhtauteen, siihen, että sitä voi turvallisesti kuluttaa. Ja se johtaa siihen, että itse asiassa pakattua ruokaa ei välttämättä haluta ostaa, koska ei olla varmoja sen ruoan kunnosta, kun se on pakattu, tai esimerkiksi pakasteena myytävä ruoka. Ja silloin se johtaa siihen, että ruokaa ostetaan tuoretoreilta, jossa siihen ruokaan pääsee suoraan käsiksi, mutta se saattaa johtaa just päinvastaiseen tilanteeseen, että itse asiassa se ruoka ei olekaan siellä tuoretoreilla kunnossa, tai se ei ainakaan säily sitten siellä kotitaloudessa enää niin pitkään kuin se pakattuna säilyisi. Tämä on itse asiassa, Päivi, tuossa mainitsi just tämän tietoisuuden lisäämisen.
jotenkin mä itse sitä sukupolvea, jolle kun äiti sanoi, kun jätti ruokaa lautaselle, että maailmassa on niin paljon köyhiä lapsia, että mun pitää siksi syödä se lautanen tyhjäksi, mikä oli tietysti valtavan ahdistavaa. Nyt mä itse selitän omalle lapselleni, että syö nyt vielä vähän, koska tämän ruoan eteen on tehty niin paljon työtä, että sitä on viljelty ja sitä on kuskattu ja sitten sitä on vielä, niin kuin isi on valmistanut ihanaa ruokaa. Mutta millä keinoin sitä tietoisuutta voi lisätä? Mitä mieltä sä oot, Päivi, minkälaisia toimia siihen tarvittaisiin, että ihmiset ymmärtäisi sen ruoan arvon? No ehkä se jotenkin niin kuin itsellä on sellainen olotila, että ihmisten tulisi niin kuin vähän ymmärtää tai saada enemmän niin kuin faktoja myöskin jollain tavalla. Myöskin se lähtee niin kuin kaikesta oppilaitosmaailmasta, koulumaailmasta, meidän perheistä, meidän neuvontajärjestöistä. Esimerkiksi juuri tästä, minkä Sami sanoi, että jos on pakattua ruokaa tai on lihaa, joka on tuoretiskissä, niin miten eri tavalla ne käyttäytyy siellä omassa jääkaapissa. Tai mitä tapahtuu ihan samalla tavalla niin kuin muillekin peruselintarvikkeille. Että tavallaan semmoinen tietoisuuden lisääminen ilman, että syyllistetään. Koska siitähän ainakaan, niin kuin mä koen, että moni kokee, ihan niin kuin meidän tuottajat kokee, että heitä nyt tällä hetkellä syyllistetään. Mutta kyllä useat ihmiset, jotka jättää ruokaa lautaselle tai joutuvat hävittämään, heille tulee semmoinen syyllisyyden olo. Ja se syyllisyyden olo pitäisi saada kääntymään siihen, että mä haluan löytää positiivisesti tälle jotain niin kuin käyttötarkoituksia ja asioita. Onko teillä muilla ajatuksia siitä, että miten sen saisi sen jotenkin sen ruoan arvostuksen nousemaan? Mä voin sanoa tähän, niin mun mielestä niin tämän vuoden keväällä käydyt keskustelut siitä, että ruoka ei olekaan niin itsestään selvää, kun on ehkä pidetty, niin on tullut tosi tarpeeseen. Että varmaan niin kuin tänä keväänä kyllä moni on havahtunut siihen, että oikeasti, että onko meillä kohta ruokaa riittävästi saatavilla ja minkä hintaista se on. Tällaiset kysymykset on alkanut koskettaa kyllä kaikkia. Mä uskon, että kiinnostus on kyllä herännyt ainakin. Joo, juuri tuo sama asia on näkynyt kyllä meilläkin, että on ollut esimerkiksi meidän sidosryhmä lehdessä, Pirkka-lehdessäkin juttuja tästä huoltovarmuudesta ja muuten, ja ne on herättänyt paljon kiinnostusta. Et ehkä juuri nämä ajat on nyt sellaiset, että ihmisillä on niin kuin ensimmäistä kertaa monille esimerkiksi mun sukupolven ihmisille niin on tullut eteen, että ehkä kaikki ei säilykään niin ihanasti kuin on niin kuin aina ollut, että täytyy niin kuin huolehtia niistä asioista. Ja kyllä mä uskon, niin kuin jo mainitsinkin, sit ihan näitä tämmöisiä käytännön vinkkejä myöskin, mitä voi tehdä. Ja vaikkapa ihan somessa levittää jotakin reseptejä ja ohjeita, niin sekin on yksi mahdollisuus. Jos saan tähän sen verran vielä niin kuin jatkaa oikeastaan tästä just tavallaan kevään tilanteesta ja siitä keskustelusta, niin nythän on aika paljon näkyy se, että nyt vanhemmat ihmiset, jotka ovat eläneet vielä, meillä on keskuudessamme vielä sota-ajan heitä henkilöitä, niin heidän keskustelunsa nuorille esimerkiksi on ollut ihan hirmu avaavaa. Että sellainen tilanne on oikeasti ollut Suomessa aika lähellä. Ja silloin on ollut ruoasta pulaa ja on täytynyt miettiä. Ja tämmöiset kaikki niin kuin, tämmöiset herätteet on hyviä, jotka niin kuin nostaa esille sen, että ei maailmassa ole mikään varmaa, ei myöskään meillä Suomessa. Mä itse olen asunut Virossa ja Venäjällä ja siellä panin melkein heti merkille sen, että kun esimerkiksi Suomessa ostaa vaikka elintarvikkeita, niin vaikka lihapaketissa lukee, että kotimaista naudanlihaa. Ja sitten heti ajattelee, että tämä on todella hyvää lihaa, että tämä on suomalaista kotimaista naudanlihaa. Mutta sitten mä muutin niin kuin just Tallinnaan ja sen jälkeen Pietariin ja siellä oli sama juttu. Siellä oli niissä paketeissa kotimaista hyvää naudanlihaa. Sitten mä olin silleen, että ei, tämä on venäläistä, ei tämä ole hyvää, vaan tämä pitäisi olla suomalaista, mutta se niin kuin kotimaisuus määrittää aina siellä, missä se kotimaa on, niin sitä, että onko jokin tuote hyvä vai huono. Onko teidän mielestä ruoan kotimaisuudesta etuja? Muitakin kuin se, että ihmiset ajattelee, että onpa hyvää ruokaa. No totta kai on. Se on ilmastokysymys. Tuotetaan lähempänä ja toisaalta tuo työtä ja elinvoimaa Suomeen. Siinä on valtavasti erilaisia etuja ja totta kai sitten tämä huoltovarmuusnäkökulma, mikä tässä on ollutkin jo esillä. Mutta tuosta kotimaisuusasiasta minulla on hyvin samanlainen havainto siitä, että se kyllä riippuu siitä, missä se kotimaa on. Että aika paljon käyn esimerkiksi Ranskassa kaupassa, niin kyllä he suosii yhtä lailla heidän omia tuotteita kuin täälläkin. Että eiköhän se ole vähän jokaisen maan semmoinen oma juttu.
koettu. Mutta ehkä tässä voisi vielä nostaa sitten sen, että kun meillä kuitenkin on puhdasta ja hyvää ruokaa, tässä mainittiin jossain aikaisemmin tämä vienti, että kyllä meidän pitäisi pystyä ponnistelemaan paremmin sen eteen. Että mä kun olen ollut pitkään vientiteollisuuden palveluksessa töissä, niin olin ehkä vähän ällistynyt suorastaan siitä, kun tulin tänne kaupan alalle ja elintarvikkeet tuli niin kuin lähemmäs, että kuinka vähän vientiä elintarvikkeilla on. Että ehkä me silläkin saataisiin sitä arvoa niin kuin ikään kuin nostettua ja myöskin tasapainotettua sitä, niitä kysyntä-tarjonta-asioita. Eikö sulla, Hanna, ollut vähän samantyyppisiä asioita nimenomaan, että se vienti voisi olla nyt se niin kuin juttu? Se on se juttu, kyllä joo. Et meillä on kuitenkin siis hyvin rajatut kotimarkkinat, jotka ei kasva. Meillä ei ole väestö kasvamassa. Ruoan hinta ei ole täällä nousemassa sille tasolle, että sillä saataisiin ratkaistua esimerkiksi maatalouden kannattavuusongelmia. Et kyllä se on niin kuin nimenomaan siis ulkomaat, vienti, mitä pitäisi saada paljon parannettua. Ja siinä on tosiaan paljon potentiaalia. Päivi, riittääkö meillä paukut ulkomaan vientiin? Joo, nythän siis tämä nykyinen maan hallitushan on tehnyt meidän maat- metsätalousministeriössä. Siellä on ollut on tämmöinen iso ruokafoorumi, iso ryhmä, joka on oikeastaan koko hallituskauden hakenut niin kuin ratkaisuja. Ja siellä vienti on yksi niin kuin toimenpidekokonaisuus. Ja siellä on nytkin toimenpideohjelmaa rakennetaan sille, että oikeasti meidän elintarvikeyritykset lähtisivät hakemaan. Koska Riikka on aivan oikeassa, että siis se on älyttömän pientä se meidän vienti, ja se on vielä pulkkivientiä. Että meidän pitäisi löytää niin kuin jalostetun tuotteen vientiä eri, on se sitten juomasektorilla, on se lihasektorilla, maitosektorilla. Ja niin kuin meillä on niin kuin monenlaisia mahdollisuuksia, ja toimenpiteet on menossa parasta aikaa. Ja sillä haetaan kyllä nyt juuri sitä niin kuin vientivetoista mahdollisuutta niin kuin tuoda sitä kannattavuutta koko tähän ketjuun, ja niitä vaihtoehtoja sekä alkutuotannolle että teollisuudelle meidän kotimaisen kaupan lisäksi, ja tavallaan hakemaan sit siihen sitä kilpailukykyä. Et kyllä toimenpiteitä paljon on, ja kyllä tässä kotimaisuudesta niin se meidän vahvuushan on niin kuin tuonne vientiin siinä, että meidän kaikki ruokatuotanto ja siihen liittyvät sekä alkutuotannon panokset että teollisuuden panokset, niin sieltä löytyy sekä tämä perushygienia kuin älyttömän hyvällä tasolla, salmonella vapautta, me ei tarvitse miettiä niitä ollenkaan, mutta kun pitää ne kunnossa. Samoin sieltä löytyy niin kuin vahvat panostukset kestävään kehitykseen. Meiltä löytyy niin kuin se, mikä tuolla maailmalla niin kuin vetää tällä hetkellä, niin meillä on tehty niiden eteen paljon töitä. Et meillä on isoja vahvuuksia, mutta jotenkin meidän teollisuusyritykset pitää nyt saada aktivoitua, ja siinä on nyt jo toimenpiteitä menossa tosi vahvasti. Ollaan niin kuin toimenpidetasolla onneksi. Minullehan tällä hetkellä niin kuin meidän tuottajat sanoo, että nyt on akuutti kriisi, nyt pitää tehdä nyt. Nyt, eikä huomenna, vaan nyt. Ja nyt tavallaan tässä vientipuolella ollaan menossa niin kuin jo onneksi toimeenpanossa, eikä enää strategioiden ja muiden tekemisessä. Sami, ole hyvä. Tuolla maailmalla kun liikkuu, Huhtamäellä on toimintoja 38 maassa, ja kun tapaa asiakasyritysten edustajia ja ihmisiä, niin tulee tämä pohjoismaisen brändin merkitys todella vahvasti esiin. Et meillä on erinomainen brändi, ja meidän ruokaviennillä varmasti olisi todella paljon kysyntää. Ja todellakin niin pakkausalalla on tähän myös paljon annettavaa, että me pystytään varmistamaan se, että se viety ruoka säilyy sitten kunnossa sinne kohteeseen saakka. Ja mä tunnistan myös tämän kotimaisuuden arvostuksen monessa maassa, mutta on sitten paljon sellaisiakin maita maailmassa, jossa se kotimaisuutta vierastetaan itse asiassa, ei luoteta kotimaisiin tuotteisiin. Saattaa olla alueita maailmassa, jossa ruoka ei todellakaan välttämättä ole aina puhdasta, ja pitää pystyä ostamaan se ruoka sellaiselta taholta, joka on luotettava. Ja silloin, jos me onnistutaan Pohjoismaissa meidän ruokaa brändäämään, niin tämä on aivan loistava mahdollisuus mun mielestä. Mitkä ruoka-aineet tai raaka-aineet teidän mielestäni olisi niin kuin parhaita vientiin? Ainakin itse, kun olen ulkomailla seurannut sitä, että mitä suomalaista kaupoissa on, niin vaikkapa jossain Virossa ja Venäjällä, niin siellä on niin kuin suolaista voita, koska sitä ei ole omasta takaa. Suolaista voita on myynnissä. Mutta mitä on todella paljon erilaiset niin kuin kauramaidot ja tällaiset niin kuin kasviproteiinit, joita ei pystytä välttämättä jonkun Viron kokoisessa maassa välttämättä tekemään niin suurella volyymilla kuin meillä. Voisiko siinä olla joku tulevaisuus, vai miten te näette
mitä meidän kannattaisi viedä? Mun mielestä Päivi sanoi hyvin, että nimenomaan lisäarvotuotteita. Ja kaura on hyvä esimerkki. Siis meillähän on, kaura kasvaa Suomen pelloilla hyvin, ja mehän ollaan nyt jo maailman toiseksi suurin kauran viejä. Mutta tosin me viedään sitä kauraa, kun me voitaisiin viedä niitä kaurasta jalostettuja tuotteita. Et me viedään kauraa, joka sitä jalostetaan muissa maissa, erityisesti Saksassa sitten, ja sit se lisäarvo jää Saksaan. Nämä ovat sellaisia isoja ongelmia, mihin täytyisi saada ratkaisuja. Meillä on maitopuolella on varmasti paljon hyviä tuotteita ja paljon potentiaalia viennin kasvattamiseen, varmasti myös lihateollisuudessa. Kyllä mä näen aika niin kuin laajasti sen, että mitä me voitaisiin viedä, mutta nimenomaan, että lisäarvotuotteita, ei sitä itse raaka-ainetta, vaan jalosteita. No tuossa muutaman viikon päästä Saksassa on tällainen ruoka-alan tapahtuma, ja siellä on nyt tämmöinen Suomi-teema, niin siellä on aika paljon suomalaisia yrityksiä, liha-alan yrityksiä, siellä on lakritsia, siellä on suomalaisia liköörejä, ja sitten kyllähän marjat on ainakin sellainen, mistä monet tykkää suorastaan ympäri maailman, että kuivatut mustikat on ainakin suosittu tuliainen, ihan henkilökohtaisesti vaan ajateltuna. Puhutaan hetken aikaa vielä niin kuin ruokaturvallisuudesta. Tämmöisissä elintarviketurvaa koskevissa vertailuissa Suomi on ihan maailman huipputasoa, kun on vertailtu esimerkiksi niin kuin ruoan kohtuullista hintaa, saatavuutta, laatua ja turvallisuutta, sekä sitten niin kuin maiden luonnonvaroja ja niiden sietokykyä esimerkiksi niin kuin ilmastonmuutoksen varalta. Mut onko jotain sellaisia asioita tai tapahtumia, jotka vois horjuttaa suomalaista elintarviketurvaa? Mitä pitäisi tapahtua, että meidän niin kuin huippuluokitus tipahtaisi? No kyllähän se, niin kuin, siis meidän, se riski tällä hetkellä ihan aidosti oikeasti on se, että säilyykö meillä tuotanto Suomessa itsellämme, kun puhutaan nimenomaan ruoantuotannosta, kun puhutaan kotieläintuotannosta ja niin kuin siitä kannattavasta niin kuin mahdollisuudesta tuottaa. Niin kyllä se vaan jotenkin tuntuu välillä, että sitä riskiä ei niin kuin ihan oikeasti ymmärretä. Et meillä on ihmiset siellä, jotka tuottavat, joilla on isot paineet investointien ja kaiken sen tuottamisen osalta, jos he lopettaa. Ja niitä ei kuulkaa enää tänä päivänä kovin paljon Suomessa ole, jos meillä on 40 000 tilaa kaiken kaikkiaan, ja sieltä maitotiloja on vaan niin kuin tuhansia, kun niitä 5 000 tai jotain. Et meillä on niin kuin, tavallaan me puhutaan hirmu pienistä ihmismäärästä, jotka tuottaa sen niin kuin elintarviketeollisuudessa Suomessa sen raaka-aineen. Ja tämä on niin kuin, kyllä se vaan on niin, että jos tähän ei löydetä ratkaisua, niin silloin me ollaan tuontiraaka-aineen varassa. Ja se tuontiraaka-aine tässä kansainvälisessä tilanteessa, missä me ollaan, ei ole niin kuin, että se ei ole kestävää, mutta se on myöskin äärettömän kallista. Et kyllä se, niin kuin se riski nyt on tässä, ja tämä on se, minkä takia meillä on niin kuin kaikkemme tehtävä sen eteen, että me löydetään siihen ratkaisut ja pitkäjänteiset ratkaisut. Ja sitten toisaalta niin kuin luottamushan on rakennetaan sillä, että meillä on tämä koko ketju näin hyvässä kunnossa kuin on. Mutta yksi ketjun osa, jos tulee ensimmäisetkin tautitapaukset, jotka leimaa meidän niin kuin koko tuotantoa joltain sektorilta, tai tulee jotain kestävän niin kuin tavallaan ympäristökysymyksiin liittyviä kysymyksiä, niin se luottamus on, se on hirveän heikossa sillä hetkellä. Se kyllä voi nousta sieltä uudelleen, mutta se riski on aina olemassa. Riikka Joukio. Niin mä olisin vielä halunnut kannustaa kaikkia niin kuin ostamaan suomalaisia tuotteita aina, kun se on mahdollista. Että kuten tässä on tullut hyvin esille, niin suomalaista ruokaa myydään lähes pääosin pelkästään Suomessa. Että se on kyllä meistä kaikista myös kiinni, että silloin kun on mahdollisuuksia, niin ostetaan ja syödään suomalaista ruokaa ja sitä myötä luodaan sitä kysyntää. Päivi Nersi sanoi tosiaan, että nyt on niin kuin tavallaan ratkaiseva hetki, mutta minkälaisia asioita nyt tarvitsisi tehdä, että just niin kuin ruoan saatavuus ja elintarviketurvallisuus saadaan taattua? Et mitkä on ne ensimmäiset kaikkein tärkeimmät pointit, jotka nyt täytyisi ruksia ja saada aikaiseksi? No, nythän on, siis onhan tähän tartuttu. Ja nyt on esimerkiksi kaikkien niin kuin teollisuuden ja kaupan välisiä sopimuksia avattu, jotta pystytään niin kuin saamaan sinne alkutuottajille enemmän rahaa. Ja on haettu ratkaisuja niin kuin huoltovarmuusnäkökulmasta sekä huoltovarmuuskeskuksen että muiden toimien kanssa. Että nyt koko ajan niitä pieniä keinoja haetaan. Ja sitten haetaan myöskin vakuusongelmaa ratkaisuja, että millä tavalla voidaan. Koska ajatelkaa. Ihan yksityiskotitaloudenkin näkökulmasta, että jos meillä on maatilayritys, joka pitää ostaa kalliilla lannoitteita, on pakko ostaa,
eikä ole rahaa, tai pitää tehdä joku investointi tai korjaus, eikä ole rahaa, niin antaako pankki lainaa, tai mikä se vakuus on, jos tilanne on epävarma. Et se on niinku, meillä on akuutteja tämän tyyppisiä kysymyksiä, joissa voi olla, että tapahtuu jotain, mutta se ei saa niinku, tapahtua todella ikävääkin, mutta se ei saa tapahtua niinku, isossa massassa. Ja näihin haetaan niinku, koko ajan niitä ratkaisuja. Et ne on aika, mulla on jotenkin ollut kauhean silmiä avaavaa, että ne on aika lailla samanlaisia, kun jokainen meistä niin kuin oman kotitaloutensa ympärillä hakee. He ovat vain yrittäjiä, jotka tuottavat meille niin kuin isoja, meillä on isoja yrittäjiä, jotka tuottaa raaka-aineita ja tekevät, joutuvat ostamaan, niin tavallaan he painii niiden samojen ongelmien kanssa. Ja kun he ovat se ruokaketjun ensimmäinen osa, se tulo tulee sieltä ruokaketjusta sinne heille. Ja kun siinä on nyt se tulonmuodostusongelma, niin jotenkin näin se itse näen. Niin, ruokaketju on niin vahva kuin se heikoin lenkki, ja sitä varten on tärkeää, että tosiaan niin kuin ruokaketju pelaa yhteen, ja että pidetään huolta myös sitä heikoimmasta lenkistä, että mikä osa se ikinä onkaan, niin se on niin kuin koko ruokaketjun yhteinen asia. Todellakin näin, ja suomalainen ruokaketju on myös suomalaiselle kaupan yritykselle erittäin tärkeä, ja mitä on nyt käytännössä tosiaan tehty, niin on avattu tällaisia hankintasopimuksia kesken valikoimajaksoja, ja se on kyllä aika ennenkuulumatonta, että näin on tapahtunut. Ja tietysti kun meidän kauppa ostaa tuotteet teollisuudelta, ja sitten teollisuus ostaa ne raaka-aineet sieltä alkutuottajalta, että meillä ei ole ihan suoraa niin kuin näkyvyyttä sitten, että miten se vaikuttaa, mutta tämmöistä on niin kuin ihan käytännössä tehty, ja nämä on aika isoja operaatioita, meillä on kuitenkin kymmeniä tuhansia tuotteita esimerkiksi olemassa. Ja sen lisäksi sitten, on ollut aika vahvasti tämmöisiä suomalaisuuskampanjoita, teet hyvää ostamalla suomalaista. Ja myöskin ollaan sitten tavattu näitä alkutuottajia entistä enemmän. Tuossa itsekin olin pari viikkoa sitten käymässä tämmöisellä sikatilalla ensimmäistä kertaa elämässäni itse asiassa. Erittäin avaavaa nähdä, miten he toimii ja miten he sitä liiketoimintaa niin kuin ajattelee ja pyörittää ja minkälaisia investointeja, niin kuin puhuttiin, niin nykyelämässä tarvitaan, ihan pystytään niin kuin vastuullisuusmielessäkin toimimaan sillä lailla, kun täytyy. Et aika monenlaisia toimia on kaupan alalla tehty tämän asian eteen, ainakin täällä keskossa ja K-ryhmässä. Joo, tässä on nyt useimmissa puheenvuoroissa kannustettu suomalaisten elintarvikkeiden käyttämiseen, ja me ollaan kyllä Suomessa totuttu hirvittävän hyvää. Meillä on tuoretta ruokaa saatavilla kaikkialla tässä maassa, ja niin ei kyllä ole kaikkialla maailmassa, ja se ei tarvitse mennä edes noihin köyhiin maihin, vaan menee vaikka keskilänteen Yhdysvaltoihin, jossa kuljetusmatkat on pitkään ynnä muuta, ja menee siellä paikalliseen elintarvikemyymälään ja katsoo, mitä siellä on saatavilla. Se on aika pitkälti purkkiruokaa. Ja tässä niin kuin meidän kannattaa suomalaisten tosiaan tämä tuore ruoan arvostus pitää korkealla. Niin kuin mä tuossa aiemmin todennut, pakkausratkaisuilla pystytään aika paljon näitä asioita hanskaamaan, mutta mitä lähempänä se ruoka saadaan tuotettua sitä kuluttajaa, niin sitä tuoreempaa se vaan on. Tästä tulee väistämättä mieleen, että voisiko esimerkiksi niin kuin lähiruuan konsepti olla sellainen yksi vientituote, mitä me suomalaiset voitaisiin viedä maailmalle, kun tilanne on se, että me ehkä jo osataankin arvostaa sitä, ja omavaraisuus on korkea, ja ruuan laatu on korkea, mutta just silleen se ei ole ihan maailmanlaajuisesti niin. Mitä mieltä olette? Tämä on niin kuin mielenkiintoinen ajatellen sitä, mitä Suomi ja Euroopan unioni tekee tuolla kehitysmaissa. Mehän pyritään nimenomaan siihen, että siellä niin kuin lähiyhteisöt lähtevät tekemään, tuottamaan sitä ruokaa siellä ja viedään sinne niin kuin apua ja keinoja, vähän rakentaen tätä, jotta sitten siellä niin kuin naiset ja lapset pystyisivät niin kuin lähteä sitten tavallaan itseänsä kehittämään, mutta se alkutuotanto ja siihen kokonaisuus toimisi siellä kehitysmaissa. Niin tavallaan vähän sama asiahan se on, että millä tavalla pystyttäisiin niin kuin myöskin kehittyneissä maissa sitten rakentamaan tämmöistä lähiyhteisöä, mutta se on aika kulttuuri, se on maa. Kohtainen. Vähän niin kuin tässä just tuli, että minkälainen, mitä se tuolla Amerikoissa on, että etäisyydet on aivan mahdottoman pitkät. Ja et me ollaan, se on aika, se on niin kuin maakohtaista kuitenkin hyvin pitkälti tämä.
Mulle tuli hieman ehkä yllätyksenäkin se, että siis myönnän sivistymättömyyteni, mutta mulle tuli vähän yllätyksenä se, että elintarvikkeiden omavaraisuusprosentti on Suomessa yli 80%. Tai ei ehkä se niinkään, vaan se, että Ruotsissa se on matalampi, että siellä se on 50. Miten me ollaan näin erilaisia naapurimaamme Ruotsin kanssa? Miksi me ollaan Suomessa niin omavaraisia? Mun mielestä me ollaan, niin kuin, miettikääpä Suomea, meillä on ollut nälkävuodet joskus vähän reilu 100 vuotta sitten. Meillä on ollut sota tässä. Ruotsilta puuttuu nämä molemmat, no varsinkin sota. Me ollaan täällä bussin perällä. Ruotsi on siinä niin kuin, aika lailla suhteessa siinä kiinni Tanskassa ja Euroopassa. Et kyllä me Suomessa ollaan totuttu siihen. Meillä on niin kuin henkinen DNA semmoinen, että täällä täytyy täällä bussin perällä hoitaa itse ja meillä on toi naapuri tuossa vieressä ja meillä täytyy se ruoka olla. Meillä on aika lähellä kuitenkin tavallaan historiassa nämä asiat. Nimenomaan juurikin näin. Ja siis kyllähän suomalainenkin maatalous on käynyt läpi valtavan rakennemuutoksen ja käy edelleen. Meillä on tilamäärä tippunut tosi paljon, mutta samaan aikaan meillä on pystytty säilyttämään tuotannon taso. Et tilakoko on kasvanut samaa tahtia sitten. Että se on tosi tärkeä asia, että näin on ja meidän kannattaa sitä myös jatkossa pitää kiinni. Meillä alkaa kello hieman juosta kohti loppua. Käydään vielä muutama kysymys läpi. Mitkä on tällä hetkellä semmoiset niin kuin omavaraisuuden kipupisteet, oikein niin kuin kovimmat kipupisteet? Joo, se, että niin kuin tiloja on vähentynyt, koot on suurentunut, se vissiin on kipupiste, ei pelkästään niin kuin helppo asia. Onko jotain muita? Kun mä sanoisin kaksi tärkeintä kipupistettä on nimenomaan tämä maatalouden kannattavuuskriisi. Se on pakko saada ratkaistua, muuten alalla ei ole sellaista jatkoa kuin mitä me haluttaisiin, mitä me tarvittaisiin niin omavaraisen ruoantuotannon kannalta. Toinen on sitten kyllähän meidän maataloudessa ja ruoantuotannossa pitää päästä eroon fossiilisesta energiasta. Kaikki ratkaisut siihen liittyen, niin ne on erittäin akuuttia. Päivinerki. Mä nostaisin tähän lisäksi nyt sen yhden kipupisteen, joka on ne ihmiset. Että mistä meillä löytyy sukupolvenvaihdokseen niin kuin ihmisiä, mistä meillä löytyy uusia innokkaita, jotka eivät välttämättä tule sukupolvenvaihdoksen kautta. Meillä täytyy olla ihmisiä tuottamassa ja silloin sen imakon ja sen maineen ja sen mahdollisuuksien täytyy olla kunnossa. Ja nyt kun me tiedetään koko Suomen työvoimapula, niin tavallaan meillä on niin kuin käsissämme tilanne myöskin, että jotta tilat voivat jatkaa, niin siellä pitää nuorten, heidän pitää innostua, heidän pitää nähdä, että tämä on tulevaisuuden ala, jos se menee sukupolvenvaihdoksen kautta tai sitten muun kautta. Että jotenkin se ihmisten ja ihmisten jaksaminen, motivoituminen, innostaminen, se visio, jonka nuoret tarvitsevat, niin se meidän pitää tehdä. Kyllä se on yksi kriittinen kohta. Onko kaupan näkökulmasta tämmöisiä kipupisteitä? No tässä varmaan tuli näitä hyviä ja tuo työvoimakysymys on varmasti tosi tärkeä, että maataloustyö ei varmaan ole niitä kaikista välttämättä isommilla tiloilla, missä on niin kuin työntekijöitä, niin aika vähän ilmeisesti suomalaisia työntekijöitä siellä on, että niitä täytyy saada muualta. Mutta se, minkä ehkä haluaisin vielä nostaa tuohon omavaraisuuteen, niin ehkä vähän toivoisin myös tuotekehitystä tuotteisiin. Että kävin siellä sikatilalla, niin kuin kerroin, ja jäin oikein miettimään sitä, että mitä uusia tämmöisiä possutuotteita esimerkiksi olisi ollut. Että ehkä ne uudet tuotteet on enemmän siellä broileripuolella ja totta kai kaurapuolella ja monissa hyvissä asioissa, mutta kyllä sekin on semmoinen tärkeä juttu, että niin kuin, ettei ne tuotteet niin kuin jämähdä jotenkin siihen, mitä on ollut. Että tämmöinen nyt ainakin. Vielä loppuun kierros siitä, että mitkä on niin kuin teidän mielestänne, kertokaa niin kuin parhaat vinkit, millä ruoka saadaan riittämään. Teidän näkökulmastanne, niin kuin, mitä itse asiassa minä ja tuolla yleisössäkin muut voitaisiin ryhtyä vaikka heti toteuttamaan niin, että ruoka riittää. No jos aloitan, niin mä ainakin ruokaketju tekee niin kuin yhteisesti tiettyyn tavoitteeseen. Jokaisen ketjun palasen pitää toimia, että semmoinen toisten tai näin, niin se ei ole varmastikaan se ratkaisu, vaan niin kuin yhteisesti ratkaisu ja jokainen tekee sen oman osuutensa. Tämän ruokahävikin esiin, eli suurin osa ruokahävikistä tapahtuu meillä kotona, eli mitä enemmän me haaskataan ruokaa, niin sitä kalliimmaksi se tulee ja sitä kautta sitten se meidän ruoantuotannon omavaraisuus myös vaarantuu. Eli mitä enemmän me voidaan tehdä kotona
sen ruokahävikin minimoimiseksi, niin sitä tärkeämpää. Ja siinä muun muassa se, että me ostettaisiin oikeita määriä ruokaa, ei ostettaisiin liikaa. Ja katsottaisiin, että se pakkauskoko muun muassa on sitten sellainen, joka vastaa sitä oman kotitalouden kulutusta. Ostetaan sitä kotimaista ruokaa. Se on se, minkä me jokainen voimme tehdä. Ja jokainen meistä voimme myöskin tehdä sen, että me ollaan niin kuin avoimin silmin, katsotaan sitä niin kuin eri ruokaketjun eri toimijoiden tekemistä, jotta ei tehdä vastakkainasettelua, vaan juuri tätä Riikan mainitsemaa yhteistä tekemistä. Ja jokainen haastaisimme itsemme myöskin, jos olemme kaupunkilaisia ja emme ole koskaan maatilalla käyneitä, niin etsikää se keino, menkää käymään. Luodaan niitä niin kuin dialogimahdollisuuksia nähdä toinen toisiamme. Niin mä jotenkin uskon siihen tosi vahvasti, että semmoinen dialogi on niin kuin tosi tärkeää. Ja just se avaa silmiä, kun lähtee niin kuin muualle siitä omasta kuplasta. Tärkeimmät asiat varmaan on tullutkin jo tässä, mutta ehkä yksi asia on sellainen, että eletään kesää ja meillä on paljon hyviä satokausituotteita tarjolla, että ne on edullisia tällä hetkellä ja niitä on tässä saatavilla, kannattaa niitä suosia. Hei, kiitos teille kovasti tästä todella mielenkiintoisesta keskustelusta. Näistä kaikista keskustelijoista on koottu artikkelit ja niissä avataan tätä aihetta vielä lisää ja ne löytyy tuolta Huhtamäen thinkcircle.com osoitteesta. Ja sieltä löytyy sitten muutakin tietoa liittyen niin kuin nimenomaan ruokaan ja ruokaturvallisuuteen. Artikkeleita voi kommentoida somessa hashtagillä thinkcircle. Ja sitten muuten YouTubeen on tulossa sitten vielä Huhtamäen YouTube-kanavalle tapahtumatallenne. Eli tästä tilaisuudesta, jos jäi jokin vielä mietityttämään, haluaa kuulla uudestaan, niin voi käydä katsomassa. Mutta suuri kiitos kaikille keskustelijoille ja yleisölle. Syödään hyvin kotimaista. Kiitos.